No niin, tervetuloa tähän uuden videon pariin. Pitkästä aikaa palataan taas YouTube-maailmaan. Ja kuten kuulitte tarinoista, että nyt on jotain autoihin meininkiin. Eli kauden ekat jokkiskisat ei kuplakuumut. Kuplakuumuus kun piti tehdä, mutta sitten peruttiin ja se oli siinä. Joten nyt sitten täällä ajavassa äsken kuplalla luotautu vähän eri Mersu Transporter mun kummisedän. Katsotaan taas sitten kohta päin ne kisat on meinaa käynnissä. Ei oo niistä, mä oon voinut tohon. Tyhjä rata 4, eli Ronko Järvi hoitaa sen onnistunut keräilyalueella, mutta katsotaan tuleeko. Näin otetaan turvallisesti lähtö ja ottaa matkaan. Sitten on ongelmia, Kallionpää nousee sinne kärkipaikalle. Näytön värejä on siellä kolmantena, eli se on Krihti sitten, mikä on siellä kolmospaikalla. Katsotaan toi kakkosauton numero, kun täältä se taitaa olla sitten 104, eli Rautanen on siinä kakkospaikalla, hänen perässään tulee sitten Terho. Sitten on Järvi siellä vitospaikalla. Yksi kalusto siellä menee hitaasti, Fiat tuo keskihampaalla, katsotaan pääseekö jatkaan sieltä vai kuinka käy, taitaa päästä. Kärki tulee sieltä jo takasuoraan ensimmäistä kertaa tähän lähtöön. Kallionpään johdolla tullaan. Rautanen on yrittäjä Nummelasta, häntä tukemassa Rakrau osakeyhtiö, autopeltikorjaamo Vesa Leskinen, Tekniplan, J.K. Power ja Rieppo Servisen. Kolmantena siellä tulee sitten Emil Briitti numerolla 84, hän on maarakentaja Huittisista tukemassa Vamsei Saksamalla, Enerven osakeyhtiö, Rauha Rastosuonen, Mikkonen Kattoremontit, Peltitio J. Briitti, Ari Siuko, Iskä Äiti, Mummi, Emma ja Ville, Mikko B, Kelli, Tommi, Tero, Jonne, Roki ja Rosanna. Nyt siellä keskeyttää 83, eli Matilainen ajaa sivuun tuolta Varikkotieltä. Kärki tulee tästä jo kohti Tornia, eli siitä yleisen luokan viimeisen alkuerän voiton kirjoittaa Rautanen, se tulee 84 numero Briitti, hänen perässään numerolla 8 Terho. Ja vielä sieltä kiertelee sitten Ronja Järvikin kohti maalia. Näin saatiin ajeltua. Näin saatiin ajettua alkuerät. Mennään keräilyerien puolelle, eli lähtöön 12. Täältä nousee sitten 1, 2, 3 ja 4 välieriin. Ensimmäiseen keräilyyn Riku Suhonen, Lempälä Nuo, Apamaa, Rakenne Tooppel. Aatulahti, Normarkun Nuo, Moottorikerho, Likutek Nuoppel, Matias Takku, Kokemään Nuo, Supernopea Tooppel, Janne Keskinen, Otto Järvinen, Mikko numerolla sitten Anttila. Menee kärkeen, Kalenius ottaa kakkospaikkaa, sitten on Ahdasta, Lempälä ja siellä on kolmospaikalla, eli se täytyy olla sitten Suhonen. Ainakin hetken häntä nousee haastaa niin numerolla 2 Lahtinen, kyllä Suhonen pitää kolmospaikkaa. Viidentenä siellä tulee 51 numerolla sitten Keskinen. Kärkiauto on päässyt vähän karkuteille, sitten siellä parantelee, jos se väärin näe Lahtinen asemia, ainakin hetkeksi nousee siihen kolmospariin rinnalle, ei onnistu. Kyllä Suhonen pitää kolmospaikkansa, Kalenius on siinä helisemässä, on kuitenkin vielä kakkospaikassa kiinni, Suhonen on siinä ihan iskuetäisyydellä. Täältä kärki lähtee viimeiselle kierrokselle, numero 42 Mikko Anttila. Hän on Maramos Somerolta tukemassa pitopalvelu Testisisko, Tähtisateen, Kennelle, Pätevä Rengas, Kooralta Somero, LVI Laukkanen Oy, Tami Motors, Eetu Reisin, Juuson Talli, Risumies ja Eeka.
Kakkospaikalle siellä on noussut numerolla 34 Riku Suhonen. Hän on Varastomies Urjalasta tukemassa tiimi Etupelto, Mikko ja Jenni Kiviranta, C-Rentti, SV Kuivaus, Tampereen rakennustyömaan palvelu Oy, Monityö Helin Oy, Akaan maarakennus, Aseman kylätalkkari, huoltokeskus Ysiauto, Urjalasta, Autokummitus Lempäälästä, Epopix Oy, Pirkanmaan levytyö ja oma puoliso, isä ja muu perhe. Suhonen on noussut siihen ihan Anttilan kantaan, eli tästä 4 ensimmäistä jatkoa, eli lähtövoittoon katsotaan, että ottaa 34 Suhonesta, tulee 42 numerolla Anttila, kolmantena tulee numerolla 2 Lahtinen ja 4. jatkaja numerolla 10 Aino Kalenius. Perätakalla kääntää sitä kärkeä, kakkospaikan ottaa Yrjölä, sitten taitaa olla numero 12 Vanne on siinä kolmospaikalla, Valliini on siinä neljäntenä. Kyllä saa pidettyä Valliini siinä sijoituksensa. Sitten siellä vääntelee 7 numerolla Rekola, koittaa parantaa asemia, mutta jää itse asiassa varmaan Jouko Hännille. Siinä Suhonen on siellä kutospaikalla. Perätakalla johdolla mennään yhä edelleen. Perätakalla johdolla. Hän on saanut vähän kaulaa kasvatettua siinä kakkosena tulevaan Jan-Erik Vanteeseen, eli siitä lähtövoittoon ja Semeihin numerolla 23 Ville Perätakalla, niin ikään Semeihin numerolla 12 Jan-Erik Vante. Raakaan kaavio, mennään eteenpäin, lähtöön 20, yleistä välieriä, eli Jonni Setälä, Lempälä, Nuaa, Veiliä, Harri Virtanen, Somero, Nuaa, Hartmakka ja Matta, Joel Iikasson, Mynämäen, Nuaa, Rattonippa, VV, Markku Lehtiäinen, Vakka-Suomen, Nuaa, O.J. Olssilla, Marko Koski, Satakunnan, Nuaa, Larppi, VV, Mikko Anttila, Somero, Nuaa, Keskisisko, VV, ja Ronja Järvi, Huittisen, Nuaa, Pyssykylä, Fiatilla. Valmista. Anttila kärkein Isaksoni siihen kakkospaikalle. Ainakin hetkeksi sitten siellä pyörii numerolla 15 Isaksoni ja Jouko Hännille. Eli kärjessä 42 numerolla Anttila, sitten tulee, taitaa olla numero, olisiko 61 Setälä on siinä kakkospaikalla, O.J. Olssi on siellä nelospaikalla, kun sieltä pääsee Isaksonikin jatkaan tuosta ensimmäisestä mutkasta. Nyt siellä piirtelee Olssi vähän takasuoralla, ei saa juonen päästä kiinni, pysyy rasassa niin sanotusti. Kärkikaksikko on vähän karkuteilla täällä jo takasuoralla. Olssia tuodaan siellä kolmossijalla, kärjessä siis edelleen 42 numerolla Anttila, nyt siinä nousee Setälä ihan kärkeen. Siinä 61 numero Joni Setälä kuittaa sitä kärkipaikan. 44 numerolla Lempiäinen on siinä kolmospaikalla, hänen perässään tulee 13 numerolla Virtanen. Virtanen kirjoitellut meille mitään tietoa. Hän on pienkonekorjaaja Kuusiolta tukemassa Ylä- ja monitoimimies Pasi Kasurinen, Pro Väri, Lassi katsastus, oma lompakko, taskun pohjankoolikot ja pullon palautuskuitu. Eli Setälä johdolla mennään siellä. Setälä on repinyt turvallisen kaulan siellä Anttilaan nähden. Ykkös-kakkossijat siis vie eteenpäin, eli semifinaalien puolelle. Vielä on siinä Setälällä viimeinen mutka taitettavana. Hienon näköisesti siitä lähtövoittoa ja Semeihin jatkaa 61 numerolla Setälä, niin ikään Semeihin jatkaa 42 numerolla Anttila. Ja loppu ja kohtalo on sitten karsiutuminen. Kolmantena maaliin se taitaa tulla, en mä sano mitään, nyt tulee kaava, eli siinä kaatuu numero 13 Virtanen. Eli pientä hinaustaukoa on sitten tiedossa tämän lähdön jälkeen. Virtanen joutui keskeyttämään tähän tornin kohdalle. Kaikki on kunnossa, siltä peukkua näytetään ja näin sieltä saatiin sitten Virtasen Harrikin pihalle ja nyt käännellään matska pyörille ja kuljettaja käy tuolla kaatokatsastuksessa ja sitten hetken päästä jatketaan lähtöön numero 21. Yleisen välierää radalle 1, Pauliina Kallio Satakunnan Nuosta Larppi Volvolla. Saa viereensä numero 66 Noppa Kaleniuksen Urjalan Nuosta Kuplalla, radalle 3 Jere Järvinen Kokemäen Nuosta Puttelilla, rata 4 Samuli Laaksonen Lounais-Hämeen Nuosta HKP VV:llä, rata 5 Harri Laaposi Lopen Nuosta Järven Pingu Matkalla, rata 6 Erkki Mikkiläessä Nuosta Temulla ja rata 7 Aatu Lahtinen Noormarkun Nuoa moottorikerho Likutet Opel. Kallio Kalenius Järvinen Laaksonen Mikkilä ja Lahti.
tulee Äetsän värejä, se taitaa olla Nikkilä siellä 3. paikalla. 4. paikalla on numerolla 2 Lahtinen. Nyt siellä valuu Nikkilä leveäksi, Lahtinen nousee siihen 3. paikalle. Kärjessä siis 21 numerolla Samuli Laaksonen, hänen perässään tulee Kalenius. Sitten on numerolla 2 Lahtinen, Lahtista seuraa Äetsän värit, eli Nikkilä. Sitten siellä tulee Jere Järvinen. Onko Jere kirjoitellut meille mitään tietoja? Raskaan kaluston asentaja Uittisesta, häntä tukemassa kuljetus Pasi Koskinen Oy, autokorjaamo Veljekset Mäkelä osakeyhtiö, hinauspalvelu Ojala Oy, työapu K. Porttikivi, Sanna Makke, Pasi Iskääite, Timo Esko ja kaikki muut. Edelleen mennään Laaksojen johdolla, nyt siellä nousee Kalenius rinnalle, kärkyy ottaa sitä kärkipaikan, 1 ja 2 siis jatkaa Sonien puolelle. 3. sijaan on Lahtinen, Lahtinen nousee haastaan siihen jo Laaksosta, mutta on ulkopuolella. Katsotaan mitä siinä tapahtuu. Kyllähän sieltä 2. paikalle vaan nousee, eli Laaksonen putoo sitä 3. Onko siellä Laaksolla jotain ongelmia? Itse asiassa on, kun sitä nousee Nikkiläkin jo ohitte, eli Laaksonen putoo 4. paikalle. Puoli kierrosta matkaa maaliin. Katsotaan pääseekö Laaksonen tuolta maaliin asti, vaan hyytyy koko ajan, porukkaa lappaa ohitte. Kärki tulee kuitenkin täältä jo Kaleniuksen johdolla kohti Tornia. Eli siitä lähtövoidon kirjauttaa ja paikan Semeihin, 6 numerolla Sampo Kalenius, niin ikään Semeihin numerolla 2 Lahtinen, 3 numerolla 20 Nikkilä. Sitten tulee pitkää Volvoa hänen perässään ja se kuuluu numerolla 48, eli Pauliina Kallio, hänen perässään tulee numerolla 4 Järvinen ja sitten Laaksonen ajelee tuolla hitaasti takasuoraan ja keskeyttää itse. Virtanen käärittyy, 2. paikkaa kyttää siitä Kalenius. Kalenius on siellä kärkiauton rinnalla, nyt siellä on vähän ahdasta ensimmäisessä mutkassa. 3. paikalla tulee sinne Jalavikko. Kärjessä siis 55 numerolla Valtteri Virtanen. Valtteri on raumalaisherrasmies tukemassa Ran Oil, Bowling for You, Kendall, Peltonen Car Restoration, autopalvelu J. Niskanen, Suomen imurikeskus, painopiste Bräntti, Laatu Renkaat, maarakennus J. Kärkkäinen, Iskäiti, Eetu Vilho, Eevi, Helmi, Samueli ja Nieminen. 2. paikalla siellä tulee Kaleniuksen Aino. Aino on konekuski Revulasta. Muita tietoja täällä ei ole. 3. paikalla tulee numerolla 70 Emeli Jalavikko. Hän on ammattikoululainen kokemaan, joka tukemassa pystyvillä motoristollisella konekuski. Motormedia toimineen sisämäkäänteen. Äite ja Isse, Eetu, JM-video, Jan-Erik Lönn. Luvien auto- ja rengaspalvelu, Tuiskula Kone ja Ronu, Rioni ja Veikopäin Eukrasta, Silkkipaino, Satapaita ja Uotila, Service ja työkalumarket.fi. Nyt siellä kyttää Jalavikosta ohituspaikkaa 58 numerolla Lehtinen, ei onnistu. Vähän siellä tupruttelee Jalavikon kalusta, mutta kyllä vetoja löytyy, nousee siellä jo haastaan Kaleniusta ja nousee itse asiassa 2. paikalle. Kalenius putoo 3. tuolla takamutkassa, mutta Kalenius taitaa kuitata heti takaisin, kyllä kuittaa takaisin 2. Eli Jalavikko putoo siellä 3, kun tullaan kohti ruutulippua. 1 ja 2 siis jatkaa Semeihin, eli lähtövoiton tässä korjaa numerolla 55, numerolla 10 Kalenius. He jatkavat sitten, en sano mitään, 3. Siinä äsken tuli kuvattua kisoista vähän. Ja näkyy pari mun iskän lähtöä. Nyt se on siellä ajamassa, mutta mä en jaksanut mennä, mulla on vähän kädet, kun mä kuvasin teille. Tästä lähes iskan 1 menee B-hen. 1 menee A-han, 2 B-hen, 3 keräilyihin. Oliko se niin? Se sanoi jotenkin. Se sanoi keräilyihin. Eikö keräilyillä, että on ryijä? En minä tiedä. Mä tykkään niin siellä näistä johkiskisusta. Nyt täytyy uploadille. Eikä kupla on tosi hyvältä. On tosi hyvä tänään ollut. Ei oo ollut huono elä siinä alas sanomaan. Tosi huono. Ai muuta kuin yhdessä kuussa. En muista. Mutta se oli joskus tää 1. Heti lähdystä 1. Siis se taisteli jengin kanssa, meni siellä radhalla.
Siellä mennessä joku toinen ohi. Iskä piti se hyvin ja sit se karkas lopulta kaikista. Se oli kakkonen! Iskä on kakkonen! Iskä on kakkonen! Oi juma! Saakeli! Missä? Iskä on TikTokkaaja. Se ei YouTubeen, mutta TikTokia. Se katsoo sitä aika paljon. Mä en oo koskaan nieltä. Tai nuolta hyvä. On hyvä tuote. Niin sanotusti. Nyt kierrellään vähän auto. Nyt näkee paremmin. Nyt kierrellään vähän autoja. Nyt katsellaan täällä taukoon niin katsellaan autoja. Mitä siellä löytyy? Parkour. Tiedätkö se jääkiekkoilija? Näin. Niin, joo. Hieno norsunkakin. Onko mä norsunkakin? Niin mä en tiedä mikä tämä on. Norsunkakin. Vittumana tässä, kun tuli siinä sunkioon, Tämä on kone, sillä mahtaa olla. Joo, se tekee niukan jo. Sisältöön. Tässä on ehjä. Tää niitä jokkisautoja. Kyllä riittää. Tää on harvinaista, kun tää on aina täällä. Tää on aina saa. Siinä on V8 moottorinen pehmeä. V8 sitä pehmeä. Eikö siellä rutkuja täällä pehmeä? Ihan järkevä sisältö. Pidän puhua. Seuraava on Volvo. Kaupante. Tässä. Kokemäen uudessa ajaa. Mä oon tämän Volvon ajostani. Se on ihan ok hyvä. Ok hyvä. Täällä on tämän on bensalauku ja tuote varsoita. Varsin. Siisti. Tämä on hyvä olla. Tekee tästä tekee paremmin. Ihan sitten 5 vuotta näin. Sä tarvitse morran. Tässä on hyvä kukka. Asi meni ihan muualle. Ihan rikki. Ipenro. Näkyykö sinne sisällä? En näe. Siitä on
sama. Kuten nyt sattumalta kuulette varmaan, kotona ollaan kisoista. Teen täällä tän lopun nyt kotona. Hyvin meni mun mielestä kisat, pyttyä ei saatu kumminkaan kotiin. Sen verran huonosti meni. Ja hei! Niin jos Pyssykylästä kattoo jengi, niin heille vaan sitten terveisiä. Taki Hondan Pyssykylän Motorsport. Ja sitten iskältä saatiin siitä niin K-Raudan tarra. Eli siis toki jos ihmettelette hiivatiautoa, niin tähän mä haluan tästä tuningin. Siis toi konepelti tosi tuningit. Ja sit mä halusin vähän semmosia jokkistapasitarroi. Mut nyt varmaan moni ihmisiä alkaa kysyä, oliko lappuja. Tiedoksi, ei ollut yhtään lappua, jos oikein muistan, niin ei yhtään lappua. Kattokaa mun lippistä. Niin, suojauksia tasan 0. Ei oli, en muista. Ja mut sit jengi kiinnostaa, että jos niitä ei ollut 0, että jäikö se meidän auto sitten? Mitäköhän luulette? Romuhan ne on aina ja ne jää itsellensä. Joo. Oli tarvitsen niin asiakin. Pakko sanoa. Niin auto jäi. Kureseksi tuli. Pakko myöntää. Lastattiin autokärrylle, lähdettiin. Mä menin äitin kyydissä. Niin kyydissä sit tuolta tuli Ranuporterin kaksi. Heiluu tää kärry, come on. Koneessa on ihan terve vissiin. Mitä sinne puolta? Golfin moottori siinä. Ilta, joten sanotaan hyvää yötä kaikille. Ja sitten vielä sanotaan, että mitäköhän sanotaan? Muistakaa tilaa kanava pistää.peukkua.com koodautaa yöt. Mutta muistakaa sitten tilaa tämän henkilön kanava ja pistää peukkua. Että kenenkään muulle, eli Eetu Resengille, eli Meitsille. Hei, mä haluan näyttää teitä mun bassissa. Last Christmas, the last Christmas, the last Christmas, last Christmas, last Christmas, on the last Christmas, last Christmas. Eikö se ole hyvä tässä? Mutta joo,